Poliisi vastasi tulitukseen, mies kuoli takaa jo päätteeksi lempäälässä. Koreoineiden tapaaminen on herättänyt varovaisia rauhan toiveita. UPM:n toimitusjohtaja toivoo nopeaa ratkaisua yritystukikeskusteluun. Viikonloppu jatkuu epävakaisena, vappuotoksi etelässä lämpenee. Tässä 7 uutiset, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Poliisi on ampunut miehen kuoliaaksi Lempäälässä tänään iltapäivällä. Poliisi joutui turvautumaan aseeseen sen jälkeen, kun pysäytetystä ajoneuvosta avattiin tuli kohti poliisia. Tilanteessa loukkaantui yksi poliisi, mutta hänen vammansa eivät ole hengenvaarallisia. Ja Lempäälässä on toimittajamme Jari Heikkilä. Jari, poliisi on tiedottanut tapahtumista toistaiseksi niukasti, mutta mitä tähän mennessä tiedetään? No, tämä tilanne sai alkunsa, kun poliisi oli pysäyttämässä iltapäivällä henkilöautoa tuossa Moiskon alueella. Ja auto lähtikin yllättäen pakenemaan ja poliisi lähti taka-ajoon. Tätä taka-ajoa kesti poliisin mukaan useita kilometrejä, joka päätteeksi sitten poliisin kiirrytyspakko Turun tiellä. Ja muutama kilometrin päästä tuosta Lempäälän keskustasta. No, tämän jälkeen syntyi laukaus, että auton kuljettajan ammuttua ensin kohti poliiseja. Ampuja menehtyi tilanteessa ja lisäksi yksi poliisi sai vammoja ylävartaloon, mutta hänen vammansa eivät ilmeisesti ole hengenvaarallisia. Kävit, Jari, aiemmin myös tuolla tapahtumapaikalla. Miten kuvailisit sitä? Joo, tuo tilanne tuossa alkuillassa vaikutti melko rauhalliselta. Siellä oli paikalla useita hälytysajoneuvoja ja poliisi on ollut erittämässä Turun tietä tapahtumapaikan kohdalla. Kulku tuolta Turun tieltä Helsinki-Tampereen moottoritielle oli suljettu ja liikennän sitten ohjattu kiertotietä. Kyselin hieman poliiseilta tilannetietoja siellä paikan päällä, mutta he eivät kommentoineet tätä ampumista vasta mitenkään. Kiitoksia, Jari. Odotellaan lisätietoja nyt muina ensin. Presidentti Sauli Niinistö pitää koreoiden eilistä huipputapaamista.